No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä jaksossa mä aloitetaan mun Survival-sarjaa. Wuhuu! Ettei varmaan hirveästi oottanut. No, kuitenkin aloitetaan. Tämä merkaan teille heitosta. Aika paska. Sinänsä. Mikä välittekö sitten? Kaikki bugit korjataan, jos tässä on jotakin bugeja. Ei ole. Ja sori jos kuuluu toi näppikseen. Tää siirtää varmaan ehkä vähän kauemmas tota näppistä. Joo, missä se kylä? Oliko se tossa? Käydään siellä ensin. Tää näyttää aika kivalta mestalta. Täällä ei oo vaan täällä olisi pruse. Vois periaatteessa tehdä tähänkin baseen. Tää on aika tämmönen. Niin, no mä en tykkää hirveästi tosta. Onks täällä blacksmith? Täällä vissiin ei oo mitään blacksmithia. Tää on aika hyvä siitä. Haluatteko te... Mä osattiin katsoa tähän mitä siitä. Mä en tiedä mistä se näkyy. Mä en oo silleen nyt tällä hetkellä missään silleen hirveän hyvä näppiksellä hiirellä. Ette vois sanoa. Mä oon ihan paska. Ite käyttä varmaan pärjää, jos mä tällaisen ohjelman. Ainakin ne jätkät tietää, ketkä pärjää. Ja hauku mun taitoja, kun... Niin. No ei mua kiinnostais vaikka joku haukku. Olis puolen vuoden päästä, että mua vastaa 1v1. Mä saan PS. Tulis sit kattoo. Kumpi se boss meni. Sorry. Sorry. Oikeesti tää craftaaminen on niin vaikea. Mä voin vaikka vannoa, että mä en oo mikään hyvä craftaaminen. Sen käytä hiiraa. Kertokaa mikä on nopea klikki. Mitä tästä saa niinku nopeasti klikkailtua? Jos mä painan tolle. Ei sillä ole niin. Mä en jaksa kyllä klikkailla tätä kauheasti. No. Älä sama. Mun pöydällä kaikki rossu. Mun puhelin asti. Ei mä teen nyt toisen. Pitäisikö? No. Noin. Mikä valittaa, jos mä käytän hiirillä, mä teen lopettelen.
shit, jos mä tonne hyppään, niin mä en välttämättä päästä tuolta pois. Oh shit. No kyllä mä tästä. Kerätään nyt tätä rautaa vähän. Tässä jaksossa koitetaan saada rautaa. Se on mun tavoite. Mä en tiedä. Olisiko joku 20 minuuttia hyvä jakson pituus? Pitäisikö mun niinku tehdä tästä... Pitäisikö mun pelata tätä kauan vai? Siis kyllä mä sitten... Mä sopeen sen viimeistä joulun. Mäkin lopetan tänne. Pitäisikö mun tehdä nyt näitä joka viikko? En mä nyt ehkä ihan joka viikko tee. Vois sitä jonkun video aina tehdä joka viikko. Sori kun mä rämpytän. Haista paska. Yes. Ei näissä on chestejä. Ai, no näitä katsotaan. Jaa. Täällä on leipää vaikka muille. On noita. Sitten tämmösiä. Ei näitä mä kasvatan, koska mä haluan näitä puita. Toiseksi lempparipuita. Ehkä. Tohon yksi ja sitten tohon. Tuolla on noit. Tuolla on chestejä. Tehdäänpä ensin tuulet. Uune siitä. Sitten puita. Tehdään tikkuja. Tehdään kivipitki. Sitten tehdään aksi. Pitää vielä vähän. No just. No niin. Tuolla on jonkunlaista mitään. Muuten nää on ihan tämmöstä kovasta. Niin, tai vaikka tää arvo. No en mä itse asiassa tapahtu tällä kertaa. En mä tapakkaan tätä. Mä en halua kuolla. Joo, tosiaan mä oon vähän kipeätä. Niin mun ääni on vähän kräkkäty. No, eikä se haittaa teitä. Ei teitä haittaa mikään. Jos te ette yhtä sisukkaita kuin minä oon ollut synny. No en mä kyllä ole hirveän sisukas ollut. Joo, jotenkin kuitenkin. Haluaisitteko te tutoriaaleja jonnekin Redstone-hommiin tai jonnekin? Haluaisitte? Laittakaa tähän video kommentteihin, jos haluaisitte. Jos ette halua, niin sitten älkää laittakaa. Pistäkää muuten tässä vaiheessa like videolle ja
Tilatkaa kanaa! Tai muuten tää pikkulapsi kuolee. No ihan tosissaan aarauta. Mä uhkaan tätä pikkulapsia. Mä murhaan se stekkikin lakkanaa. En mä osaa pritkeen. Niin, tää lähti karkuun. Niin. Pyysiks mä tapan? Niin. Mä en itse asiassa Arvolemin tulee hakkaan kuitenkin, mutta se ei ole. Niin. Fuck this spooders now. Oho. No musta vähän rajumpaa kielenkäyttöä. Joo, ei. Mieli. Tämä kanava on perheystä. Ei. Tosiaan. Tai siis, no, on se sillä. Sillä jos joku on kaksimielisiä, niin sitten on kaksimielisiä, mutta ei sillekään voi mitään. Joo, jotkut semmosia, niin. Jotkut on kaksimielisiä, voi. En minä aina. Joo, siis en todellakaan, kattokaa mun skiniäkin, niin en tosiaan kaksimielinen. No miske. Oikeesti, rauhan mies. Mutta jos sitten laittaa yksi oikeisen, niin kyllä. En mä sille rauhan mies oo. Silti. En tiedä miksi Hemulle tossa on tämmönen. Mä en tykkää tosta. Niin miksi tohon tulee aina tommonen? Tällaisessa. Oh. Hei, tuolla on prusepuuta. Oi juma. Niin, mitä meidän pitää tehdä tässä vielä tässä jaksossa? Periaatteessa me voidaan tehdä ihan mitä vaan ensi jaksossa. No kyllä mä tästä vielä vähän pidemmän. Niin Iron Color. Niin, eikö se... Oh shit! Mä löin oikeesti. Voi mä oon tyhmä. Mä oon niin tyhmä. Oh my days. Nyt mä hakkaan tuon Iron Colorin, olisi päivä mikä tahansa. Ja laitetaan nää järjestyksen näin kamat. Mis mun leivät ei mis kaikki? Perse. Mikä tuolla Aronkalemilla oli? Miksi on niin rasismi? Mikä sillä on? Sillä tuli väkivaltakohtaus yhtäkkiä. Eiku... Mikä se sana on? Missä mun leivät on? Ei kun niin nää kyläläiset otti. Saa. Mä käyn tappaa nää Aronkalemi ihan oikeesti. Ei spana nyt tää kuva. Se kuva. On olla viimeinen kerta Aronkalemi, kun sinä tulet minulle ryttyilemään. No, pitää näistä. Niin. Kaikki on tälleen mulla aina. Kun mä oon jossakin, niin halla. No niin,
Rekoa. Tätä vesipukat. Sitten tehdään vaikka. I am pickaxe. Pistetään vaikka ruusut sinne palantoon. Ruosinaan on tehty punaisen. Tehdään nyt perunoistakin ruokaa. Mä voisin sillä aikaa mennä tänne maihin. Mulla on kaikki väärässä kohdissa. Olisiko pitänyt tehdä kilpeä? No, ei se kuulu. Eikö niin, että jos mä oon paskapelaaja, niin eihän sille voi mitään. Jos mä oon paskapelaaja, niin eihän sille voi mitään. Mulla on vissiin full brightness eikä tänne tuu yhtään valoa. Ei oo vielä ainakaan miinus. Tipuin sanottu tuokkaa. Oh fuck man. Rakkaas. Noniin. Sit kun meillä on 1000 tilaa, niin mä lupaan tehdä face reveal. Se on sovittu. Tehdään sillä. Itse asiassa mä alkaisin mennä tekemään sen kohti ylös. Laitan myös sinne kanavaan kuvaukseen, että sitten kun tulee 1000 tilaa, niin on face reveal. Mut mä en tiedä mitä mä siinä teen. Mitäs on mä facecamiin? Mä en tiedä oikein, mutta pitääkö mä oikeesti tehdä puhelimella sitä? Mä vittu meen. Mä vittu äkkiä meen tänne. No shit, jos toi joku avaa oven. Mä en oo kuolemista. Oh! Toi snipaa. Ah shit. No. Tuko täällä pitää olla aina tämmösiä zombeja? Mä oikeesti. Mä vihaan zombeja. Kuku sano. Noniin, mä olin kertomassa just loppuun. Niin kattokaa, tässä on meidän saldo. Mä teen varmaan ensi jaksossa sitten. Mikä se on? Sanoppa nyt. Kilpi. Mä teen sen ensi jaksossa sitten. Ja ensi jaksossa aletaan rakentaa baseen. Mitä mä sanoisin, milloin tää video tulisi ulos? Ei mitään. Shut up, koska sä niin. Nyt mä liikkasin mun oman nimenkin. Ei kiinnostais. Mut joo. Meikä varmaan lopettelee tässä. Nyt video. Se olisi moro. Muistakaa tykätä ja tilata kanava.